Tervetuloa Videospacein videojoulukalenteriin. Minä olen Videopukki ja tämä on suora lähetys täältä Tampereen videotunturilta. Oi. Viime vuonna ei ollut joulukalenteria, mutta nyt joulukalenteri täksi jouluksi 2022 palaa Videospace-kanavalle kyllä. Ja tässä joulukalenterissa idea on se, että joka luukun takana on yksi elokuva, ja minä selitän teille sitä leffasta takakannen ja kerron vähän omia mielipiteitäni. Ja perkele pukkia yskittää, niin saakelisten. Ja sit kun sinä tiedät, että missä elokuvasta minä puhun, niin sano, tai älä sano vaan, paina tykkään nappia. Kyllä, tää on vaan tää name of the game. Ja lopussa sinulla on mahdollisuus voittaa tämä sitten itsellesi tämä leffa. Tämä on joulukalenteri 2022, woo, yeah, sitten lähdetään. No niin, täällä on minulla tämmönen elokuva. Itse asiassa mulla onkin tässä kaksi julkaisua tästä samasta elokuvasta. Ja nyt ensimmäisenä luen tästä vähän takakantta sitten jo. Joulun lähestyessä, en paljasta vielä nimeä, vannoo, että hänen perheensä tulee viettämään kaikkien aikojen hauskimman vanhan kunnon perhejoulun. Mutta ennen kuin katsoja ehtii lurauttaa tilanteeseen sopimaan joululaulun, asettaa jouluvärssyn vanhan vinkin. Ei itkeä soo, ei veluta soo, todella kovalle koetukselle. Mikään ei nimittäin mene eteenpäin suunnitelmien mukaan. Katolla on 25 000 lamppua, joulupöydän kruuna räjähtävä kalkkuna. Poliisin erikoisryhmä piirittää taloa. Siinä ei ole koko takakansiteksti, mutta siinä on ainakin osa siitä. Ja tää elokuva, katselin sen juuri nyt, ja mulla on tässä 4K Ultra HD-julkaisukin siitä, jonka näytän sitten, ja puhun siitä myös sitten. Ja täytyy kyllä sanoa, että tämä sama elokuva oli jo edellisessä joulukalenterissa, jos muistatte, mulla oli täällä kaverini Milla kylässä, ja me kaksi sitten tätä vähän pureskeltiin, tätä samaa elokuvaa. Tää on ainakin jokseenkin siis jouluelokuvien klassikko tämä filmi. Oon nähnyt tämän miljoonia kertoja varmasti, ehkä vähän liioittelin, mutta about heti tuoreeltaan. Tämä on vuodelta 1989 ja tän on tuottanut John Hughes ja sitten tää on semmonen äijä ohjannut kuin Jeremiah S. Czechlik. Ja niin tässä näyttelee yksi aikansa kuuluisimmista koomikoista ja todellakin tässä tämä perhe sitten alussa lähtee hakemaan joulukuusta ja sitten kaikkien kommelluksen jälkeen saa kuusen ja periaatteessa tässä on vaan erilaisia sketsejä sitten tämä koko leffa täynnä, että miten se nyt etenee sitten tämä. Joko tiedät mistä puhun, paina tykkää heti, jos tiedät, niin katsotaan missä kohtaa olette niin kuin älynneet mistä puhun. Todellakin niin sketsejä on, mutta tässä on ehkä hyvin tämmönen 80-lukumainen elokuva tämä siinä mielessä, että tää on hyvin kapitalistinen ehkä tällään sanomaltaan, nimittäin tää perheen isä on saamassa joulubonuksen ja sen ympäriin ja varaan rakentuu sitten tämä perheen onnellisuus. Mä kattelin ja mietin, että okei, tässä on vähän tosi paljon tämmöstä 80-lukumaista. Mutta sitten tämä henkilö, joka näyttelee tässä pääosaa, tietysti elokuvan tähti, Chevy Chase. Niin mun mielestä tää on aina, siis tää on Chevy Chasein show totta kai, niin aina varastaa kyllä niin kun kevyesti shown tässä. Ja tää niin kun Chevy Chasein maneerit ja täydellinen mun mielestä komediallinen ajoitus, niin kun ilmeinen ja eleinen ja tällainen fyysisinä temppuineen, mun mielestä on juuri sitä, mitä tämmösen jouluelokuvan pitää ollakin. Tää on komediaelokuvaa yleensä. Mutta täytyy sanoa, että siis kyllä Chevy Chase, niin kun tää on mun mielestä se kulta-aikaa, niin siis Chevy Chase kyllä hallitsee myös tämmösen dramaattisen puolen vaan sitten, kun sitä tarvitaan. Että niin kun siinä mielessä niin kun, erittäin täydellinen valinta tämmöiseen elokuvaan. Ja muukin perheen näyttelee Beverly D'Angelo ja nuori Julianne Moore näyttelee sitten, ei kun Julianne Lewis, niin näyttelee sitten tässä myös näitä. No, Beverly D'Angelo näyttelee äitiä ja Julian Lewis näyttelee sitten tytärtä sitten ja vaikea kyllä kuvitella, muutama vuosi, 3 vuotta myöhemmin, onko se 5 vuotta myöhemmin sitten Natural Born Killers, niin Julian Moorella, Lewisella on vähän ehkä erilainen rooli. Kyllä. Sitten vielä tästä, ennen kuin paljastan mikä elokuva, paina tykkää, jos tajusit filmi. Perkele pukki, saakeli yskettä, saakeli liikaa herskaa vedettä, perkele, niin
4K Ultra HD juuri julkaistiin Warner Home-videon toimesta, ja tää täytyy sanoa, että tässä 4K, senkin takia halusin ottaa tämän tähän joulukalenteriin uudestaan, koska niin kun tää on ajankohtainen siinä mielessä. 4K on oikein värikäs ja niin kuin hyvin tämmöinen lämmin värinen elokuva. Tulee oikein hyvälle tuulelle, kun sitä kuvaa katsoo. Tässä on paljon epäskarppeja kuvia ja tässä on paljon semmosia niin kuin... Tämä ei niin sanotaan, se on kauhean visuaalinen elokuva, eikä ole haettukaan varmasti. Mutta niin kuin, se täytyy sanoa, että niin kuin, tämä varmasti tällä 4K:lla näyttää niin hyvältä, kuin tämä elokuva ikinä pystyy näyttämään. Meidän on... Tämä on varmaan kuvattu semmoiselle filmille, mikä on ei kestä aikaa niin hyvin, kuten monet 80-luvun filmit. Ja tämä on varmaan kuvattu sillä tyylillä, että on annettu niin kuin, tiedätkö, kameran käydä ja sitten näyttelijät on päässyt niin kuin, loistamaan siinä. Niin sen takia siis monet kuvat niin kuin, ollaan tosi epäfokuksessa. Niin siitä on jokut valittanut, mutta en mä kyllä valittaisi, että niin kuin, siis, tämä on varmasti, tämä on, niin kuin sanottu, hyvin lämmin kuva. Ja lämpimät värit, ja tulee semmoinen hyvin välittyy tämmöinen jouluisa fiilis. Ja kyllä siinä on niitä kohtia, missä näkee selvästi, että tämä on yksityiskohtia täynnä. Ei ole mikään upscale, kyllä. Vittu, jos on, niin mä kyllä syön hatullisen. Pukki syö kyllä poron paskaa hatullisen, kyllä, jos on upscale. Mutta niin kuin saakeli hyvän näköistä kuvaa. Ei mikään referenssikuva, mutta on siellä highlightsejakin. Vaikka tämä ei nyt mässäile millään niin kuin laajoilla kuvilla eikä niin kuin lähikuvilla, missä yleensä 4K Ultra HD:n tarkkuus pääsee oikeuksensa, niin tässä on muutama siisti kuva. Esimerkiksi se pistää ne valot päälle ja kivasti on yksityiskohtia siinä, kun on joulukuusi ja niin kuin kaikkea siellä joulupöydän äärellä kyllä. Joo. Mutta lämminhenkinen elokuva ilman kaikkea, ilman muuta. Mulla siis nyt paljastetaan, eli minä puhun nyt sitten tietenkin Chevy Chase, joulupuu on kärvinnetty, eli Christmas Vacation, ja tämä oli se 4K Ultra HD, mikä nyt nyt sitten katselin, ja kyllä tämä oli täyttä joulunajan rautaa. Minä annan tälle 4 tähteä ilman muuta. Kyllä tämä on semmoinen... Mikä kannattaa, jos ei nyt kerran vuodessa, niin ainakin joka toinen vuosi katsoa sitten juuri tähän vuoden aikaan. Ja ajattelin, että tällä on hyvä aloittaa sitten tämä joulukalenteri säpinä sitten. Niin kuin pistetään lähtölaukaus sille kyllä. Mutta nyt, koska mulla on 4K Ultra HD ja tässä on jokseenkin semiharvinainen suomikantinen DVD, niin jos sinä haluat tämän Bukin konttiin, sinä haluat tämän itsellesi, niin minä pistän nyt arvontaa pystyyn. Kyllä, jokaisessa joulukalenterissa on yksi arvonta lopussa ja se on yleensä varmastikin se filmi, mistä mä puhun. Mutta tämän jos haluat, niin nyt sinä teet näin. Eli ensinnäkin... Sun täytyy olla kanavan tilaaja, eli pistä kanava tilaukseen, tästä näen ohjeet, eli paina tilaa-nappia, paina myös tuota hälytysnappia, joulunkellot kilisee siellä sitten. Ja sitten kommentoi jotain, joko tästä elokuvasta, oletko nähnyt, etkö ole nähnyt, haluatko nähdä, ja tai sitten ihan muuten vaan joku terveisiä tai haukkumasana tälle. Minä kaikkien kommentoiden kesken, niin minä arvon sieltä sitten sokkona, että kuka näistä nimistä sitten voittaa. Ja voittajalle minä ilmoitan sitten vastaan siinä kommenttikentässä sitten, että niin kuin olet voittanut. Ja kerron sitten, että miten menetellä siitä eteenpäin kyllä. Tämä on se Name of the Game joulukalenterissa. Kerrohan sitten, mitä tykkäät joulukalenterista. Pistä kommenttia näin. Ja tosiaan kommentoi myös tätä elokuvaa. Ja hei, joulukalenterin voittajan kirjoitan sitten tuohon kuvauskenttään sitten muutenkin, että näin. Noniin, tästä se lähtee. Huomenna sitten uusi joulukalenteri, joten älä jätä kuule tätä mahtavaa 24 jaksoista ohjelmaa. Aina joka päivä ennen jouluaattoa vuonna 2022 katsomatta. Yeah! Pukki saatana, ei perkele, kyllä parasta vedetä, se on ainakin niin saatana varma, niin ei perkele, katsotaan huomenna sitten lisää saatana, niin juttu. Perkele, saatana, niin saatana, perkele. Oi saatana.